Oho! Joka ryöstää joka hitoväli. Okei, okay, kiva. Mä en halua sun hautaja siis. Mä en halua nähdä ruumi. Okay. Anteeks vaan. What? Yhdellä jalalla, että sä pidät toisella jalalla siitä kapulasta kiinni. Hyvä, toi nenää ympäri. Nyt ovat eliniät menneet. Älä huomioon! Kuinka kauan sä meinaat seistä siihen? Oona marisee. Oona marisee. Noni, äly! Noni, tee se! Tee se! Sanotko se tulla ykkönen? Häh? Sanotko se tulla ykkönen ennen? Ykkönen. Tuliko? Nyt on seiska. Otas mä kuvaan nyt. Eikä sun meillä liika. Tai niin. Nyt uudestaan sun leikki. Kaikista Sesman myymäläistä. Hyvin toimii! Mitäs se kulkisi äänestä? Joo.